Sukupolvemme ei ole kokenut sotaa itse. Me elimme kuitenkin sen henkisissä varjoissa. Saimme perinteisen kasvatuksen ja elimme suurilapsisissa perheissä, maataloudessa ja pientiloilla. Meitä on aina ollut muita enemmän. Syntyvyyden huippu oli vuonna 1947, silloin syntyi 108 000 lasta. Meillä ei ole suurilapsista seuraajapolvea, me synnytimme itse vähän lapsia ja senkin pitkän ajan kuluessa. Suurten ikäluokkien elämä oli etenemistä ahtaudesta sosiaaliseen nousuun, sen mahdollistivat pitkät työuramme ja helppo töihin pääsy. Säännöllinen työnteko aloitettiin 17-18-vuotiaina, kolmasosa jo 16-vuotiaana. Olemme suuren muuton sukupolvi. Yli 75% meistä syntyi maaseudulla, mutta muutti muualle, kaupunkien lähiöihin ja Ruotsiin. Suomi muuttui maatalousyhteiskunnasta ensin teolliseksi, sitten 1980-luvulla palvelusyhteiskunnan suuntaan ja lopulta digitaaliseksi älyyhteiskunnaksi.